niin, taas on Lasse matkalla jonnekin. Tällä kertaa ei kuitenkaan mihinkään kuppilaan, vaan katsomaan superpesisottelua. Vastakkain siis kotijoukkoja Hyvinkää Tahko ja vierailija Kempeleen Kiri. Sarjatilanne on se, että Hyvinkää Tahko on 7. ja pistetä 34. Sieltä kuuluu jo muuten vihellys, että siellä on pelinäköjä alkanut, jotta mä oon pikkusen myöhässä jopa. Ei Tahko, siellä on 7,34 pinnaa, mutta 4. oleva Kouvola vain 2 pinnan päässä. Eli tasasta on tiukkaa. Toisaalta päivänä tai illan vastustaja Kempele niin on toiseksi viimeisenä, eli siellä 13 pisteitä 15 eikä kuin 2 pinnaa edellä sarjajumbo Alajärveä, että panoksia heilläkin paljon ovat tietysti sarjassa säilyä. €15 maksaa aikuisella lippu. Mutta toisaalta sitten saa Lauri Vieri, Tahko pääsee aloittamaan sisällä, tai joutuu aloittamaan sisällä, miten vaan, mitä riippuu, mitä hurun että onko kempeleläiset halunnut ensiksi ulkovuoron vai Tahko aloittanut sisävuoron. Ja siitä riippuu, mutta siellä Tahkon kärkellä Lauri Vierimaa pisti jo palloa liikkeelle, pahoin ei sitä vielä nähnyt, mutta tossa mutta kohta nähdään, ei ole kaukana. Tossa tuo kuuluisa muuntaja näkyy tuossa puskien takana. Ja kuten näkyy, niin enpä ole ihan ainoa, joka on matsin alkoi kattoa. On katsomassa tai menossa katsomaan. Siellä tuli palo. Kaiketi. Jos mä ihan oikein ton vihellyksen kuulin. Jos se oli se kaksosvieli, niin silloin se oli palo. Ops. Pallo liikkuu. Ja pallo lentää taas. Lämpöä on 26-27 astetta ja kosteita on hikikuppa. Tää on kun melkein etelässä olisi. Mutta mikä siinä mukaan pitää ottaa tämmöiselläkin pesäpulloa kuin jossain sateessa. Muistan, että joskus pari vuotta siitä muuten onko viimeksi käynyt peliä katsomassa, niin oli niin, joskus kun on katsomassa on niin helvetin kylmä, kun on satanut ja tuullut ja muuta, niin ei ole mikään mukava, mutta nyt on mukava. Siellä on joku tilanne päällä, musiikki soi ja tapulla. Ja siellä tuli onnistuminen, eli niin kuin aplodeja. Hyvä vaan. No, kohtaan minäkin pääsen näkemään että mitä siellä oikeastaan tapahtuu. Ja välillä jos makkaraa tai pyttipalloa tai jotain. Mutta palaamme hetken kuluttua asiaan, kun täytyy mennä tohon, tai mä on tuossa lippuluukulla ihan just niin. Täytyy käsittää tuon lipun ostoon. Kohta. Ehdin tässä sopiossa paikalle. Heti ajo lähteä sitten 2 pallon tilanne Korhonen. Joo, mutta se oli koppi. Et opeta täynnä. Siitä ajosta ei tullut sitten yhtään mitään. Kaikki haukkuu tyhjäkehitys.
Toinen ajo lähtö heti. Syöttö on väärä. Ihmisen varaan jää. Ja se onnistuu. Hokkanen tuo Kerolle tahtolle avaa suokkuntaa ensimmäisellä jatkolla. Jälkitilanteessa kuitenkin sitten kolmas taululle tahtoavannut juoksimiinsa johtaa ensimmäistä jaksoa 1-0, kun Kempelin tulee tasoittamaan ensimmäisen vuoroparin. Kempele pääsee sisävuoroon. Kellä pelataan Imola kentällä Vahtina Iiro Kuosa, kakkosvahtina Juha Katajisto, kakkospolttaja Riku Hokkanen, kolmospolttaja Roni Vaal, kolmosvahti Valtteri Virtanen ja koppariparina kakkoskopparina Sami Virto, kolmoskopparina Teemu Mikkanen. Ja Kempelin kivityöni aloittaa Sapeli Kultakypärä päästään Jani Lastila. Ja tuo Sapeli Kultakypärähän tarkoittaa tosiaan sitä, että kyseisen kypärän kantaja on joukkueensa edellisessä ottelussa palkittu ykköspalkinnolla joukkueensa parhaana pelaajana. Ja nyt siis Kempeleitä maailman varten 1, Jani Lastila. Vapaa-aikainen Tuuli Lassila etenemään ykkössä. Se alkoi hyvin. Tulee nyt purkamaan 2 Olli Määttä. Määrän lyöntijoitukset oli Vaalille ja näin Lassila haavoittuu kakkoskohdalta Määtällä 2 lyöntiä jäljellä. Jota Kempeleeltä tulee purkamaan VP-jokin 10 ja Jarmo Viittanen. Toinen palo. Taululle toinen listi. Viittasella lyönti jäljellä. Korkeakoukkulyönti pudotetaan taktisesti kenttään. 2 palon etukätetilanne, jota tulee Kempeleeltä nyt purkamaan 5 Juhani Ojala. Oli se ihme Viimeinen polttolinja ja sieltä kaavosheitto. Kamala Tahtalainen. Toisen ensimmäisen jakson toisen vuoroparin alku ja Tahto johtaa 9-0. Taululla 2 riskiä. Pari kunnaria ja nyt olisi ollut tilanteessa ja muutama tavallinen juoksia. Olisi ollut pidemmän aikaa ajolla tilanne päällä. 2 edessä on ottanut juoksuun. Nyt on 1 palo. Nyt on lisää ajolähtöä. Ja sinne menee maisemaan palloa. Tulee pitkä rulla ja juoksuja tulee. Mitä mahtavaa.
kahden juoksun arvosta kyllä vaan. Ja sitten viertaan vielä sitä juoksumaan kunnari. Toisella edessä ja niin tuloksena 1-2. Liikkuus 2 ei 3 juoksua ja 3 palo. 12. Ei vaan tupla haava. Joo, tupla haava, kyllä. Kunnari, koska 2 tavallista ja tupla haavaa, vielä on ihan kolmas tilanne päällä. 12-0 ja tässä ei ole se ensimmäinen jakso vielä puolivälissä, se on tää mahtavaa. Lauri Virmaa. Näin ja etelä tärkeitä ja kaapalla kolmasta siellä lyöntivuoroon Sape Kutokutalapela ja 2 Juha Puhtimäki. Puhtimäki muun muassa löysi ensimmäisen kunnarin. Nyt on uudestaan lyöntivuorossa palloa taivaan tuuliin. Vain taivas on rajana. Puhtimäki nostaa viimeisen kopin, joka kuitenkin taktisesti pudotetaan alas. Ykköskolme. Kolmannen alko Tahtola Paloton ajo Juha Karhonen purkaa. Jaa, juoksuahan tuolla, juoksuahan sieltä tulee. 13-0. Sakari silmättää sivuun, että vaan helppo työ tuoda Tahtola 13-0. Ykköskolme tilanne, Korhosella 2 minuuttia jäljellä. Ei niitä koskaan. Ja läpi meni. Pallo on kaukana. Ei sentään kunnaria. 14-0 kuitenkin. Takapesät täysin. Nyt lyöntivuoroon 6 Riku Hokkanen. Ylemmys kokemusta poppulyöntiä ja tässä kohtaa saattelemaan 101 positiivisen turvaan. Esimerkiksi taululla ykkös-kolmas tilanne ja nyt lyöntivuoroon 7 Valtteri Virtanen. Kyselenä täyttää Hokkasen kakkospesalla, Tahtola takapeset täynnä. Tappelin tulotus, joka käyttää Tahton pesät 1 pallon ajotilanteeksi, joka tulee purkamaan VMP 11, Ville Kero. Kerolla iso käytöset käteen etumiehelle, korostetaan toinen riski taululle. Etupesät täynnä, Kerolla 2 minuuttia jäljellä. Ja tässä tilanteessa Lukkarin Maskela heittelyllä irroittaa Tahton etelän kakkospesältä ja taululla tuloksena 3 risti. Tekis niin sanoa, että ensimmäisen jakson raskauden retkiä, mutta kyllä tää ottaa raskeutta 14 tilanne. 4 alku.
Otasin tietää innovoinnista mukana RASKOY, Joni pelaaja, Lauri Vieremaa on Vieremaa etelässä ykkösellä ja maailman varten Sapeen kulttuuripelaaja pelaaja 2 Juha Puhtimäki. Oi, unnästi varu. Putte puttaa lyöden tuohon polttolinjan taakse. Vieremaa kärjesti taakse sisälle. Se on jo lähdön 4 tasoittava. 14 saas nähdä. Saako Kempele vielä Kirin aikaiseksi? Kempeleen Kiri. Kirin aikaiseksi. Taktinen väärä Juha Puhtimäeltä. Pelikentässä Lassilasta ensimmäinen Palo. Ensimmäinen tilanne Kempeleen Kiriltä. Ajo jatkuu yhden palon tilanteessa. Numerolla 4 Jyri Kyllönen. Alkuasunto oli suhteellinen, syöttö oli siis väärä. Kyllä sen viimeinen laittama pidämitessään hänestä toinen risti taululle. Uusi ajo ja nyt tuota ajoa tulee purkamaan VPV 11 Kimmo Lukkari. Semmonen komea syöttö. Etupesä vielä täynnä luitenkin. Taipaleen ja ajo jatkuu 2 etenijällä. Tappeli. Ja. Kupparille opittiin taas koppilinjaan, johon koppi lyötiin kaikki etenijät haavoittuvat. Nyt maailman varten etenijä jokeri VP 12, Iiro Ooman. Ooman haavoittuu lyömänsä koppilyöntiin. Nyt lyhyelle kentälle pyrkii Kempeleeltä numero 5, Juhani Ojala. Ylikkäästi kolmas puolipystymaillaan lyö Ojala, selvittää tiensä etenemään ykköspesälle. Häntä eteenpäin saattelemaan 6 Aki Hanhela.
Anelan lyönti Kolkka Viljan täyttelee etupesä. Jälleen etupesä täyteen. Tilanteessa maalan varten 7 ja hyvin. Se oli ensimmäinen jakso, ei ole hakemaan jotain hamppuraa. Mennään Tahkon nimilistä, niin jos ei olisi korvassa, niin minä tiedän, että se on Tahko. Tää on suoraan kyllä. Onko pelin jälkeistä kolme? Tuolla heti palotaan ajo kyllä. Tuli Kempeleen pojilla vähän rokettia, että ennen mielestä on toi Puhtimäki palo 2, mutta ei näköjään jotain palona kieltämättä näytti. Tässä oli läppärikin lähellä, mutta hienosti Kempeleen kakkoskopparikin piti tuon pallon kiinni. Takkeli väärä ja Venäjällä. Ei mene. Viimeisen varaan. Laito. Laittamatta mennään Mikkosen viimeinen. Tilanne säilyy kuitenkin taloudellisesti. Palo, on saada edelleen ajo. Juha Korhonen. Jälkeen tulee nyt purkamaan VP 10 Juha Korhonen. Keskipompulla, mutta oli vaan laito. Seuraava Hornan kuuseen. Ja taas toinen palo. Korhosen viimeinen laittomaksi. Riskillä yli. Nyt 2 paloa edelleen ajo. VP Jokeri 11 Ville Kero. Kero Ville. Aha. Mielenkiintoinen ratkaisu. Kyllä. Ja laito. Laiton. Siinä oli... Ai, se on palo. Painepallokäyttäminen ei tuota tulosta tällä kertaa. Ei ole ihmeellinen tahkukaan ensimmäinen kilpailu. Katsotaan teidän. Tilanne 0-0. Välillä palo jo menossa ja sieltä aika Kärpänen kolmoselta ensimmäinen palo. Joo, etopäisen muuttuu tilanteeksi täyteen. Ja toinen palo ykkösellä. Jokela Kempeleellä peli sujuu. Ei yhtään oikeastaan. Numero 4 Jyri Kyllönen. Syöttö on väärä. Ja miestä ykköselle. Etupesä täyteen. Ei vaan. 2 pallon ajo lähtee. Joo, oli kolmosellakin mies. Numerolla 5 Juhani Ojala. Ovea näppä. Ai, tuli laita.
Syöttö on väärä. Paloja Kempeliin sisään. Uusi ajolähtö tahkolla. Ottelua taululla. Oli siinä. Ei saa olla tahkoa aikaiseksi mitään tällä toisella. Tästäkö se taas lähtee pallo puolelta läpi ja Onnari Mosit Savoninen 2-0. Kolmannen tasoittava. Ja viikalinveto. Jokaisen kotijoukkueen kunnarin jälkeen kunnarin lyönyt pelaaja heittää katsomaan kotijoukkueen pelipalloa. Kaupunki Finlandia palkitsee Kunnarikello kilahtaa. Jääkäminen tietokertoilla, että olisi tuo Paulan superpesisuran ensimmäinen kunnari, kuka tietää. Jos sen joku tietää, niin voi varmentaa sen vielä tämän kuuluttaa. Mutta Juhli kanssa nyt kaikesta huolimatta, koska lyöntihan oli upea. Mikko Paula. Ja Paula kolmosta Oli ensimmäinen kunnari, mutta ei mikään jotain. Lahteri Virtanen. Sehän ei pitäisi tietää mistä vuotaa, jos on näin. Tukka häviöi. Jukka tappii. Virtasen koppilyönti kelpaa, Virtanen haavoittuu. Pauna edelleen kärkenä kolmospesällä, kun nyt maailman varteen 8 Iiro Kuosa. Kuosa lyö korkean kopin ja haavoittuu ykköspesältä. Nyt tahtoa lyöntivuoroa. Kunnarin tekijä kolmosella. Numerolla 9 Sami Virta. Virta lähtee etenemään ensimmäisellä lyönti kuitenkin kopiksi. Pauna edelleen kolmospesällä, kun nyt lyöntivuoro tahto kärki 1 Lauri Vierimaa. Vierimaa pitää Vierimaa tuonne kakkospuolelle. Sillä kuitenkaan eteliä, kärkieteliä ei tuolta kolmoselta lähde. Ykkös-kolmos tilanne, joka tulee purkamaan Subway kultakypäräpelaaja 2 Juha Puhtimäki. Oli hieno näppy, tuleeko ja tulee 3-0. Otteella kaveri. Paulat ja Punnajuoksen ja Vierimaa kakkospesällä. Ikä lyönti tilanne 3-0. Puhtimäki nostaa hyvän lyöntivuoroksen päätteeksi lyönnin kopiksi ja haavoittuu. Kakkostilanne tahkolla kuitenkin, niin nyt maailman varseen 3 Roni Vaala.
sisällä. Sitä ei ole vielä katsottu, kun noi tulevat huomenna duuniin. On 2 viikkoa. Jätti varos. täynnä, kun työmävuoron ja viitauksien kuumipelaaja Emlikkainen. Ei oo, mutta ei tää paloa vielä. Katselen väärää Lassilalta. Tänään pytöpsii. Kerkes. Onneksi oli niin huono heitto, että kerkes. Paloton takatilanne. Paloton ajo. Tulee nyt. Sitten se etenemään on syntymässä paloton ajotilanne, jota tahkota purkamaan Telenpöykeri 10. Juha Korhonen. Ja Korhonen Juha hoitaa homman. Hyvä yritys. Jaa, hienosti. Sieltä tulee 4-0. Takapiset täynnä. Tappinen väärä Lassilalta. Mennä pallo menee pitkälle, muuntajalle menee ja juoksuja tulee. Oho. 5-0 ja 6-0 kun kunnari, kyllä vaan. Kyllä vaan. Käpineet on pitkään. Seitsemän 0. Jokaisen kotijoukkueen kuulerin jälkeen kuunnelijoiden pelaaja heittää katsomaan kotijoukkueen pelipainaa. Kauden päätteeksi Finlandia palkitsee eniten Finlandia Tää tulee Finlandialle kalliiksi. Jälleen yksi pelipaikat tonne katsomaan ja tällä kertaa Juha Korhonen appuakin kerran. Ei se mitään kyllä kangeasta maailmassa riittää. Korhonen ja kolmospeselle odottelemaan tuplajuoksumahdollisuutta ja nyt tahtokamailan varteen 5. Juha Katajisto. Tilanne 7-0. Oho. Joo, se oli hienoa. Taktinen pudotuskentälinen etukentältä, ilmastolle tilanne kahtolle, paloton sellainen, ja nyt malla varteen 6, Riikari Hokkanen. Otetaan vielä tää ykkös-kolmos tilannetta talteen.
Ja onnistuu. Ja lähtöpalot on todella mukavaa katsottavaa. Laiton. Tulee kiire Korhosella takas. No Kioko ihan rauhoituslyönti vaan. Kyllä vaan. Tää tuleekohan 8-0. Tiukaa on. Ja tällä yönillä 8-0 joukko, samalla 300 palo. No niin, neljännen alku. Kempeleen viimeinen sisävuoro, elleivät tee 9 juoksua tässä. Mies on kakkosella. Kieltämättä 9 juoksu yhden vuoroparin tai yhden sisävuoron aikana vaatii kyllä läpilyöntiä, että pitäisi olla pesillä kyllä porukkaa. Kolman pudotetaan juoksemaan tahtelulukentän toimesta. Kempeleellä etupesät täynnä. Ja nyt vuorovuoroon VMP Jokeri 11 Kimmo Lukkari. Ensimmäinen rukki siitä. Kuusilla pitää tuossa näpäitettystä hyvin seuranneena. Väli takapalon tuolta kakkospesältä. Se on Vesalla ensimmäinen. Kärki Hannella kuitenkin kolmospesälä ja Lukkarilla 2 lyöntiä jäljellä. Lukkari siirtoa tällä lyönnillä, joka on sitten lopulta taktinen pudotus ykköspesälle. Ykköskolmas tilanne Kempeleellä. Ja nyt lyöntivuoroon 7. Jarkko Hyry. Syöttö on väärä. Ei lähtenyt, olisi kerennyt, olisi lähtenyt heti syötöstä. Kiinni on. Ei kun laito. Taktinen pudotus tahtelulukentältä täyttelee Kempeleen Kirin pesät 1 palon ajotilanteeksi. Ja nyt tätä ajoa tulee purkamaan VMP Jokeri 10 ja 1 palon ajo lähtö. Tästä on Kempeleen onnistuttava, jos aikoo vielä taistella. Heti lähti. Ai. Oi hehtaarikanuna. Taktista väärää. Oi, pitää tehdä. Toinen palo siitä. Etupesät täynnä. Pallo taivaalle. Pudotetaanko vai pois? Koppilyönti haavoittuvat tässä tilanteessa kaikki Kempeleen Kirin etenijät. Kenttä tyhjenee 2 pallon ollessa taululla lyöntivuoroon. Samoin siinä meni Kempeleen viimeinen lyönti laittamassa 3 paloa. Ja ottelu on päättänyt. Tahko voittaa siis Kempeleen Kirin jaksoin 2-0, ensimmäinen jakso 14-0 ja toinen 8-0. Voittajasta ei epäselvyyttä. Pihkala voittaa. Ja Mietto Superpesistä, niin kuin nähtikin Superpesiksen ottelun, niin tuloksia ja tilastoja voi seurata sieltä Ylen tekstipuolelta.